No niin, taas ollaan päästy vähän pidemmälle. Kuunnelkaa. Pystyssä, vaikka osa hyppää siitä ulos. Meistä tulee artista ja siinä on sen tulos. Jumalaksi alkanut yksilö pohti isoja laineita. Leimattu jo, vaikka käyttänyt ei aineita. Tää ei oo ihan sattumaa, että päästiin tänne. Tää yläkerta nousee jengiä päivittäin. Mä en edes kuollut siihen ja tässä kävi näin. Uskonsa menettäneille voimia, kyllä tää tästä. Mä ainakin löydän yhtenä uutta elämästä. En mene enää, koska itteeni noin syvälle. Mä vaan laulan ja räppään, kun tuntuu niin hyvälle. Osa jää vaan katton, kun muut tekee ja painaa. Mullakaan ei oo kuin pari vuotta ja pankki antaa lainaa. Yeah, herääminen on käynnissä. Ai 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 ai, mennään. Hop, jumalaa ei vielä olla. Kätelty tai nähty kruunajaisiin. Mut kaikki näkee jo mihin tää vie. Ja vittu mulla on naisi. Vaikka yhdet festarit meni pieleen. Luo uudet isommat ja pistän nää nieleen. Sama mitä pelleili, mua katottiin kierro. Kun saa viimeiset lennot, maali ala kauppoja hiero. Epä. Se käsitys ihmisyydestä ja mielenrakenteista lääkäreillä on aivan toinen totuus, kuin mitä se tuntuu meillä. On totta se, minkä todeksi itsellesi myönnät. Mut jos omas mä uskot, sä muita pois työnnät. Meidän läpi hulluuden rajoja ja koitamme. Kun sen Jumalankin teille löydän, niin sieltä teille soitan. Pätkää kyytiin, mennään. Siitä pari vuoden takaisesta on tää jo nähty, ettei enää ikin lähe lapasesta. Yeah, yeah.